Kroatian leiri on lähtenyt hyvin käyntiin. Ollaan semmoinen reilu viikko oltu täällä pienessä 200 hengen tai 200 asukkaan Močenitsin kylässä. On käynyt tuossa kisareittiä tutkimassa jonkun suunnilleen 100 kilsan verran. Ja tänään olisi tarkoitus lähteä tonne pikku PK-lenkille korkeammalle huipulle Vojakille 1400. Tulkaa messi. Pari tuntia menty. Aletaan olla pikkuhiljaa tuolla huipulla. Tästä tulee jonkun verran, siis tää ei ole ihan yhtä mittaista nousua, että tästä tulee jonkun verran alamäkipätkää, tasapätkää välissä. Ennen kuin päästään tuonne 1400 huipulle, Vojakin huipulle. Tässä vaiheessa ehkä voisin tässä matkan verralla niin vähän käydä läpi tätä mun leiriä, miten on mennyt. Ehkä vähän kisareittiä ja ylipäätänsä treenileireistä keskustella. Me ollaan käytännössä siis 1,5 viikkoa about oltu täällä Istriassa ja on nyt panostanut täällä selkeästi, että on tehnyt pitkiä lenkkejä aika paljon. Tutustunut kisareittiin, paljon PK-tekemistä. Et Suomessa kun olin, niin ehkä painotus oli enemmän vielä niin kuin laadukkaampiin treeneihin. Tein vähemmän määrää, tein voimatreeniä enemmän ja tehotreeniä enemmän. Et nyt selkeästi nostin määrää, kun pääsin tänne. Ja sitten samalla ei ole sitten niin tehokas tekemistä, mutta sitten taas saa niin kuin sitä totuteltua jalkoa siihen ja kestävyyttä vielä kehitettyä ja pääkoppaa myöskin tähän niin kuin pitkäkestoiseen menoon täällä vuorilla. Mä tein tuossa muutama päivä sitten itse asiassa tein tommosen pitkän 64 kilsan lenkin, mikä on tämän vuoden pisin lenkki ollut. Ja siinä tuli 3 tonnia verttiä, 3000 metriä verttiä, eli ihan semmonen tiukka setti, 7,5 tuntia meni aikaa ja harjoittelin siinä myös energiatankkausta samaan tapaan kuin mitä kisassa. Ja se tuli yllättävän kevyesti, ettei niinku nostetti kivasti itseluottamusta, että ei niinku tuntunut mitenkään kovin raskalta eikä seuraavana päivänä jalat ollut mitenkään erityisen niinku kipeänä tai ollut mitään kolotuksia. Että tietysti väsyneet oli, mutta ei mitään ihmeempää. Eli niinku se oli hyvä täsmätreeni tuohon kisaan. Ja se oli siis käytännössä niin kuin kisareitillä menin, eli juoksin kisareitin 35 kilsasta 100 kilsaa. Eli se joku 65 kilsa, vähän vajaa pätkä. Ja se on ehkä jopa koko kisareitin haastavin pätkä. Et siinä mennään paljon tuolla vuoristossa ja aika niin kuin korkealla. Mennään tuolla niin kuin about 1000 metrin molemmin puolin aika paljon ja tosiaan se huippu korkein kohta on siellä 1400 metrissä, eli se on ehkä se koko kisareitin hitainta pätkää. Ja sitten olisi tarkoitus tässä vielä ensi viikolla sit käydä toi kisareitin viimeinen 65 kilsaa about, mikä on sitten vähän nopeampaa pätkää, niin näkee vielä sen sitten. Ja tässä niinku ekalla viikolla tuli kierrettyä sitten toi kisareitin alkupätkä. Eli nyt se ekat 100 kilsaa tosta kisareitistä on niinku nyt juostu täällä. Treenit on tosiaan sujunut tosi hyvin, että nyt tässä vielä viimeinen puristus ja viimeiset täsmätreenit olisi tarkoitus vetää. Ja toki niinku semmoinen maltti pitää olla tossa, ettei innostu liian kovasti painella tässä viimeisillä viikolla nyt, mutta muutamat kovat täsmätreenit sitten kevennellään. Ja ehkä tuosta kisareitistä, niin eli jos siitä jonkun verran puhuis, niin eli käytännössä startti on Labinista, semmoinen pieni vanha kaupunkikylä. Siinä eka 5 kilsaa mennään semmoista alamäkeä, kivikkoista polkualamäkeä ensimmäiseen kylään. Siitä lähtee eka nousu. Semmoinen noin 500-600 metrin nousu. Ekalle huipulle aika loivaa, maltillista. Lasketellaan siitä ekaa huoltoa, plominii. Ja siitä lähtee sitten vähän jyrkempi, tiukempi nousu, noin 800 metriä. Reilu 800 metriä.
Vukovolle vuorelle. Ja siellä on sitten vähän semmoista teknisempää, kivikkoisempaa polkua. Mennään vähän ylös alas siellä huipulla. Lasketellaan hiljalleen sitten tonne Moskenisk Dragaan. Mikä on sitten 35 kilsaa. Siellä on eka huolto, missä saa olla oma huoltaja mukana. Ja siinä vaiheessa onkin sitten jo pimeä tullut ja siitä lähtee se reitin isoin nousu. Eli se, mikä mä menen tänäänkin. Eli 1400 metriä tonne Vojakille. Ja se on reitin rankin nousu. Ja tosiaan siinä ei ihan pelkkää yhtä mittaista nousu. Että siinä tulee pikkusen tasasta ja alamäki pätkää välissä. Mutta se on aika tiukka pätkä. Siitä lasketellaan suht teknistä kivikkoista polkua Pokloniin. Siinä vaiheessa on noin 65 kilsaa mennyt. Ja Poklonista sitten vähän semmoista nopeampaa pätkää alkuun. Ja sitten mennään sinne teknisille pätkille, minkä mä juoksin tuossa pari päivää sitten. Mennään siellä vuoristossa ylös alas kivikkoisia haastavia polkuja. Ja se mennään vielä pimeässä, niin on aika hidasta menoa. Ja sitten lasketellaan sieltä Busettiin semmoinen tonnin lasku. Ja Busetista eteenpäin, eli 100 kilsaa. 100 kilsaa iso huolto. Siitä alkaa sitten, se muuttuu aika paljon se kisareitti. Eli sitten mennään selkeästi siellä matalemmalla. Paljon kyljen läpi. On vähän matalempia nousuja, pieniä mäkiä. No ei niitä Suomen mittapuun kovin pieniä ole, semmosia noin 400 metrin mäkiä, mitä siinä tulee aika paljon. 300-400 metrin nyppylöitä. Ja mut siinä on paljon kyllä nopeata juostavaa pätkää. Semmosta niittypolkua ja leveätä baanaa välissä. Ja eli ehkä siitä omasta kisataktiikasta, niin mikä ehkä viime vuonna meni vähän pieleen sen osalta, että se ekat 100 kilsaa mä ajattelin, että on mulla semmoinen pieni haaste. Aika jyrkkiä vuoristopolkui mennään, ei ole itsellä ehkä se kaikista paras vahvuusalue, niin ajattelin, että panostan sitten siihen viimeiseen 65 kilsaa, mikä on sitä nopeata baanaa ja mennään paljon tasasta pätkää. Et siellä on ehkä se oma vahvuus. Mutta se meni ehkä vähän päälaelleen viime vuonna, että mä olinkin sitten, oli yllättävän hyvä kulku siellä ekalla 100 kilsalla ja mä olin kolmantena melkein, tai oikeastaan koko ajan sitten sinne 130 kilsaa vai 140 kilsaa asti. Kunnes sitten, no oli mulla jo aikaisemmin alkanut vähän energian kanssa ongelmia ja oli sitten jalkapohjissa ikävät rakot, mitkä molemmat hidasti menoa aika paljon ja ei sitten pystynyt hyödyntää sitä omaa vauhtia siellä lopussa, että siinä tuli sitten pari kaveri ohi ja oli viides lopulta ja sain kuitenkin jotenkin siinniteltyä maaliin, mutta siinä jäi kyllä aika paljon hampaankoloa, että tänä vuonna ajattelin ehkä pikkusen maltillisemmin ottaa sen eka 100 kilsaa tuolla vuoristossa, panostaa pikkusen enemmän siihen energiatankkaukseen siellä kisa-aikana ihan alusta asti, että ei ainakaan sitten siellä lopussa tule mitään erityistä sippaamista. Viime vuoden Istrian kisan jälkeen on rakkojen kanssa ollut mitään ongelmaa, että se oli ehkä tommonen yksittäinen outo lintu tai outo tekijä, että silloin kisassa yöllä satoi aika paljon ja piti mennä jalat märkänä tosi paljon, mutta en tiedä. Sitten taas Kullamannen eli viime syksynä, niin siellähän mentiin koko kisa jalat ja sukat märkänä, eikä ollut yhtäkään rakkoa, että toi oli vähän mysteeri, että miten sitten tuli niinkin pahat rakot jalkoihin, mutta uskon, että se on ihan hallinnassa nyt. Et en mä ajatellut lähteä mitenkään jarruttelemaan siihen ekaan, niihin sinne vuoristopätkille alkuun, vaan ihan semmoista omaa reipasta vauhtia ja lähden haastaa kärkeä ja kyllä mä sitä top kolmosta lähden tavoittelemaan, että sanotaan, että tänä vuonna on pikkusen kovempi kattaus kuin viime vuonna, että toki viime vuonna oli niinku Jim Walsley, joka oli niinku ihan selkeä ykkös
voittajasuosikki, mutta nyt ei ehkä ole ihan semmoista niinku selkeää suosikkia, mutta sitten on selkeästi laajempi se skaala, kuinka paljon on sitten semmoisia kandidaatteja sinne top 5:een. Eli sen puolesta tulee kova kisa, mutta on kyllä valmis kabaamaan ja tappeleen niistä podiumpaikoista. Eli tosiaan me ollaan täällä Istriassa noin 5 viikkoa aika tarkalleen ja treenileirit on semmosia, mitä me itse tykkään kyllä panostaa paljon ja ne on semmonen niinku yksi tärkeä motivaattori myös itselle, että se on kyllä nostaa itsellä ainakin paljon motivaatiota, kun tietää, että pääsee tänne hienoihin vuoriolosuhteisiin ja että helposti se voi itsellä ainakin niin just kun kuitenkin tekee paljon juoksumäärää, niin ne samat polut, kotipolut, niin kun tekee niitä pitkiksiä ja paljon pk-lenkkiä ja muuta, niin jossain vaiheessa voi alkaa vähän käymään tylsäksi. Ja joku jätterihinkkaaminen, niin vaikka on kiva paikka, niin kyllä sekin niin kuin jossain vaiheessa alkaa vähän tympimään, kun menee satoi kertoa sitä ylös alas. Kyllä tämä niinku tuo semmoista intoa ja motivaatiota siihen omaan tekemiseen ja ei ole itsellä ainakaan mitään ongelmaa sitten lähteä tekemään niitä treenejä paljon määrää, kun pääsee tänne hienoihin olosuhteisiin. Että kyllä mä niinku itse kun mä lähden treenileirille, niin mitä mä mietin ja miksi mä lähden ylipäätään sinne treenileirille, niin se on iso osa on sitä olosuhteet. Eli pystyy johonkin tiettyyn olosuhteisiin valmistautumaan tosi optimaalisesti. Ja vaikka tännekin Istrian kisaan, niin on täälläkin semmoista 15 astetta, 16, 17 astetta päivisin, mikä kyllä tuot Suomen nollasta tai jopa pakkasasteesta, niin suoraan tänne tultuna niin vaikuttaa aika reilusti, että ei ole ihan tottunut siihen. Niin siihen kun pääsee kunnolla tottumaan, niin kyllä se jeesaa sitten siinä kisassa. Ja sitten samoin toi niinku vuoristossa meneminen, niin et kyllähän vuoristossa kaikki ne sääolosuhteet esimerkiksi muuttuu tosi helposti ja radikaalisti. Eli hetkessä voi muuttua niinku paahtavasta auringonpaisteesta niin tosi rajuksi ukkosmyrskyksi tai niinku raikkuuroksi, missä pitää laittaa niinku pipoa ja hanskaa ja käteen ja takkia ja sadehousuun jalkaa, että pysyy lämpimänä. Elikkä niinku niihin vuoristo-olosuhteisiin tottuminen niin on myös yksi tärkeä tekijä. Ja niin kuin varsinkin tässä vaiheessa vuotta, kun tämä on kuitenkin tässä maaliskuussa pitää isommat treenimäärät ja kovimmat treenit tehdä, niin Suomessa on vielä aika haastavat olosuhteet sen osalta. Että on jäätä ja lunta ja liukasta vielä. Ja sitten onhan tämä nyt aika huippu, että pääsee tänne sulille pitäville alustoille, poluille juoksemaan, niin pääsee niihinkin tottumaan ja hakee tuntumaan tähän niin kuin kivikkoisiin polkuolosuhteisiin. Niin se on ihan oleellinen juttu, että pystyy sitten kamppailemaan noista kärkisijoista. Ja sitten vaikka Alppikisaan, vaikka UTMBlle valmistautuessa, niin sielläkin usein, se on kuitenkin elokuun lopussa, voi olla aika lämmin keli ja siellä kun Alpeilla kun paistaa aurinko, niin siinä tulee kyllä lämmin. Ja kun on vaikka ylikin parikymmentä astetta lämmintä ja siellä ei juurikaan ole varjoa, kun mennään siellä Alppiniityillä, niin niihin olosuhteisiin totuttaminen ja vaikka siihen nestetankkaukseen ja elektrolyyttien ottamiseen sopivassa suhteessa, niin siihen totuttelu on myös oleellinen juttu. Niin tämmöiset jutut. Ja sitten varsinkin vielä UTMBtä, jos miettii, niin sielläkin mennään yli 2,5 tonnissa melko paljon. Ja jos siihen ei ole yhtään tottunut, siihen on ohuempaa ilmaa, niin kyllä se aika paljon antaa siinä tasotusta muille ja vaikuttaa siihen omaan suoritukseen. Eli nämä on semmoisia juttuja, mitä tulee mietittyä ja minkä takia treenileirejä tulee tehtyä. Ja sitten ei pidä unohtaa myöskään niin kuin sitä kulttuuria. Eli mekin ollaan täällä Istriassa, tommonen pieni 200 asukkaan pieni kylä, tosi autenttista menoa, ei täällä ketään muita turisteja ole. Et päästään tutustumaan siihen Istrian
Niemimaan paikalliseen kulttuuriin, miten ihmiset täällä asuu, miten ihmiset syö, mitä ne tekee arkisin täällä, niin tämmöisiä juttuja, että siinä saa paljon, paljon semmoista niinku uutta näkökulmaa ja oppia sitten omaan elämään ja jatkoa ajatellen, niin se on tosi, tosi tärkeä itselle, että pystyy sitten myöskin itse ja sitten näyttää myös perheelle, ja meilläkin syntyi viime vuonna lapsi, niin pienelle pojallekin näyttää, että minkälaista maailmalla on ja erilaisia kulttuureja, niin se antaa varmasti tosi paljon. Huipulla ollaan 1400 metriä. Istrian korkein kohta taitaa olla. Kisareitti menee myös tästä noin 50-55 kilsaa kisareittiä. Ja pimeällä mennään tästä kohtaa. Että startti on tuossa 5 aikaa illalla ja siinä on pari tuntia, puolitoista tuntia valossa ja sitten tulee pimeä. Mutta tässä oli varmaan tälle päivälle tärkeimmät. Ja mä nyt käyn tästä takas tonne kämpille ja hyvä lounas naamaan ja katsotaan sen jälkeen, mitä jatketaan lauantai-päivää. Mutta kiitos, kun olit mukana tällä videolla ja pysykähän kuulolla. Varmasti tässä tulee uutta videoa taas lähiviikkoina. Koitan saada kuvailtua täältä lisää videoa ja ei muuta kuin laita kommenttia peukkuun, jos haluat nähdä lisää näitä videoita, ja nähdään taas seuraavalla.